Yksi. Aja. 100. Vasen eri plus sisältä. Jatkuu oikein eri. Pitkä kirraa nopeeksi. Siis jatkuu oikein eri. Pitkä kirraa nopeeksi. Liukas. Vasen eri plus pitkä. Kirraa eriksi. Liukas ehkä. Vasen täys. Oikee täys. Vasen täys. 100. Ei vittu kun tuosta lentää. Oikee täys miinus älä. Siis oikee täys miinus älä. Hyppy vasen laita oikee täys tarkka. 5. Oikee eri plus yli. Siis oikee eri plus yli. Vasen täys älä. 400. Vasemmalle vasen hidas. Täys 5. Vasen täys. Oikee täys. 120. Vasen eri helposti. Oikee täys. 7. Vasen täys. Oikee täys. Yli. 120. Vasen nopee pitkä. Vasen nopee pitkä. Ja hän on Jonas Lindroos, tarkkurina Pasi Kilpeläinen.